mitään muuta kuin mulla on vaan sanottava yksi juttu. Jos mä en tee niin paljon enää videoita. Tai kyllä mä teen vielä niitä videoita, mutta mä en tee enää. Tai siis mä teen varmaan 3 päivän päästä. Ja tilatkaa mun kaverin tämä mikä olikaan kanava. Se kirjoittakaa vaikka näytetään tämä Growtop, tai siis näytetään, tai siis kirjoita Growtopian ja kirjoita näytetään maa, niin sieltä löytyy ostos video, se on mun kaverin video, niin tilatkaa se, niin sitten me varmaan tehdään vielä, mä voidaan tekee yhdessä vielä videoita, ja moro!